Sinulle, joka arvostat lomailua mukavasti lähellä pääkaupunkiseutua ja kuitenkin puhtaan luonnon helmassa. Idylliset Ihamäen loma-asunnot Tammelan ja Nummipusulan kunnissa tarjoavat oivan miljöön vetää happea oikein kunnolla ympäri vuoden. Perusvarustuksena jokaisessa loma-asunnossamme on, ellei toisin mainita, sähkölämmitys, lämmin vesi, sähkösauna, sisä-WC, takka, kattavat keittiövarusteet sekä oma vene. Tule ja ihastu Ihamäen loma-asuntoihin.